Kello 11.30! Mitä? Kello 11.30! Mitä? Oikeesti? Puhutaan täällä. Ei me kerätä kouluun. Kello... Ei! Koulu alkoi jo 3 tuntia sitten. Ei, 2. Kyllä 2. 2 tuntia. Eiku 1 tunti. Ei, 2 tuntia. 2 tuntia sitten. Oikeasti. Tosi ärsyttävää. Puhutaan täällä. Joo, mä pitää nopean sängyn. Haluatko apua? Ei mä tarvii. Mä oon jo perännyt, missä sä oot. Mä olin pukemassa. Okei, mä pitää puhumata vai? Ei mulla muutakaan. Anteeksi. Okei, tämähän on vähän outoa. Se on hieno. No joo, tää on ihan hieno. Mennäänkö syömään aamupala? Joo. Mua oikeas nolottaa. No ihan sama. Mennäänkö kesäkaupungille muita pikku pienempiä? Entäs? No joo, mennään, koska nehän nyt aikana saa karkkia kouluun. Joo. Unohdit se, että tänään on se karkkipäivä koulussa. No ihan sama. Ei vittu. No ihan sama. Voidaan itse ostaa massia. Niin, tai siis Ja kouluun me saadaan ilmatteeksi, kun me ollaan niin cool. Niin, ja kouluun hän sai viedä vaan pillimehun ja jonkun pienen. Niin. Niin me voidaan ostaa mässyä niin paljon kuin haluaa. Niin, koska me ollaan niin rikkaita ja meillä oli 1 000 000. Oho. Sä löit mua. Anteeksi. Niin siis meillä oli 1 000 000 euroa. Mitä sua nyt oikeasti naurat? Eikä. Jaha. No ihan sama. Me ei saada sitten nauraa toisille. Anteeksi, en mä sulle nauranut. Miksi on näitä anteeksi sitten? Ihan sama. Hei, mun pitää ottaa mun kassi mukaan. Hetkinen. Mä katon nopea tabletilta. Hei, missä mun kassin toinen asia on? En mä tiedä asiaa. Ei se ole mikään asia, se on kahva. No ihan se. Oikeesti, Snappi on tullut... Ne läksyt! Mitkään ihmeen läksyt? Koulun läksyt. Me unohdettiin tehdä. Ai vitsi. Oikeesti. Ihan tosi. Hei, me voitais lunttipuhelimilta niihin vastaukset. Joo. No, Mä käyn hakee... Ai, tässä. tässä on meidän äästävät paperit. Läksyt. Niin, paperin. 250. Mun tekee niin mieli karkkia. No mennä ostaa sitä! Tuu. Ei tarvita mitään puhelimia, koska me saadaan ne ilmoitteeksi. No. Muutenkin meillä on niin paljon rahaa. Et silleen se on väliä. Okei, mennään. Terkatää! Verkaat. Tää on vähän vaikea täällä Hameella. Terkkaat. Okei, mennään nyt. Joo. La. Mitä sä teet? En mä tiedä. Ihanaa näin. Syödään ihan mitä vaan. Jam. Ihanaa. Tosi hyvää. Anteeksi. Anteeksi. Kuulosti äsken ihan pojalta. Juodaan nyt vaan näin. Heitetään ne vaan tonne kylfajaan, mut sinne ottaa sitten. Paitsi että ne meni rikki. Ihan sama, ne voi ostaa uusia. Niin jos. Mehän saadaan kaikki muuten ilmoitteeksi. Totta. Sinne mennään tostarille. Niin ovet avautuu muuten itse ja menee itse kiinni. Eikö sä muistanut? En. Noin, nyt ne on oikeasti kiinni.
Joo, nähdään sit ostoskeskuksella. Moikka!